シャラ笑顔ウルトラ Z で今日もアイアイアイアイアイ A few days after the Mickens had left Earth, Goku's household was enjoying a new spell of normality. Gohan-chan, 勉強は進んでるだか？どうかな。ナメック星に行ってる間、結局あんまり勉強さできなかったみてえだし、遅れた分を取り戻さねえと。でも、ちょっと詰め込みすぎちゃって、頭がパンクしちゃいそうだよ。しょうがねえな。まあ気分転換も必要かもしんねえし、ちょっとくらいなら息抜きに出かけてもいいべ。それじゃ、ちょっと出かけてくるね。あまり遅くなるでねえぞ、ごはんちゃん。A new menu has added to the training crane. Are? Yaho! Konnichiwa. Ne. Arigatou gozaimasu.それじゃ、やってみようっと。Make wishes with Dragon Ball. The Dragon Balls are a mystical orb that can grant anything the heart desires. When you have collected all seven of them, you are able to make a wish from the Dragon Balls menu.You can wish for rare items or large sum of Z orbs, or even revive and power up enemies you have already defeated. However, the timing at which wishes can be granted changes throughout the main story. There will be limitations on wishes in the main story, but those limitations won't be present during the intermissions. You'll be able to make as many wishes as you want.However, making a wish will cause the Dragon Balls to become temporarily unavailable. They will be available again after 20 minutes of real-world time. Ja Yamcha sai expaa, hurray! Tien sai expaa, hurray! Chaozu sai expaa, hurray! Tässä on paljon.Tässä on paljon tullut hyvää, ja viime jaksossa tapahtuu uutta. No, Namek Sabka saatiin nähtävästi loppu. Mä en oikeasti odottanut, että samantien kun mä lopetan storin, pom pom, niin loppuu saga. Mä vähän odotin, että siinä olisi ollut joku pieni hetki, että mä olisin voinut vielä jotain diivadaapailla, mutta itse asiassa ihan meni oikein. Se oli multa sama aika, kun sä ajattelin, että miten tarina menee.Ja osaa vähän arvioida. Peli, pam, katpo, löi mua saman tien alavatsaa ja sanoi, että hei, Peppe taas saako omalle paikalle. Kyllä me tiedetään, mitä me täällä tehdään. Ja mä pahoittelen, loppu oli oikein peisattu. Mä oon tyytyväinen siitä. Ehkä viime jaksossaan.
15 ja videoita tuli nähtävästi paljon, joten yksi kortti ja kaksi D-metallia hyppää. Koska tarinan puolesta jep, juurikin näin, Nameksaka saatiin pulkkaa. Ekana Frieza, sitten Goku Frieza ja sitten Super Saiyan, joka hakkasi kaikki. Ja mitä noutteja mulla on täällä? During the his one day on planet Namek, Goku contends... Toi on itse asiassa ihan hyvä. Yhdessä päivässä. Mulla menee yhdessä jaksossa tota noin Goku tapaa Freezan ja kaikki muut. Relation chart pitäisi olla samalla. No ainoa mikä tosta puuttuu. Freezan yläpuolelta no näkyy yksi. Mä tiedän mikä siitä puuttuu. Se on Mecha Frieza. Rikuumista alaspäin mulla ei ole mitään aavistusta, mikä siihen tulee. Kinkain alapuolelle mulla ei ole mitään aavistusta, mikä siihen tulee. Koska neil on tuolla, muuri on tuolla. No, selvii mulle ehkä tän intermissionin aikana, koska viimekin intermission antoi mulle paljon. Täsmentävää ja siinä on. The legend, the man himself, Super Saiyan Jin, Super Saiyan Goku. Olin tyytyväinen, se olisi siisti hahmo pelata Kyririn. Sain nyt sitten tuon hoidettu the bond between Goku and Krillin. Hyvä. Sitten Freezan kaikki formit. Kolmas formi on pelottava, sitten tulee final formi. Complete main game up to Goku the Legendary Super Saiyan. No niin, mä pelasinkin siihen asti jo. Okei, ehkä se avautuu myöhemmin. Ja sitten full poweri. Oli ihan hauska senkin kaa taistella. Toi on vieläkin mulle mysteeri, ilmenee mulle myöhemmin. Mutta ottaen huomioon, että se tulee tuohon Captain Ginyun jälkeen. Ja relationship chartsissa mulla on just tuo... puuttuu rikkuumista kans yks. Onks se King Cold? Ois, ne, okei. Mietitään sitä sitten vaihtoehtona. Termit. Super Saiyanin pitäis tulla tänne nytte. Spirit Bomb! Mun pitää katsoa, jos mä pystyn sen asettaa Gokulle vai en. Namekian Fusion. Mitä se on tyytyväinen? Mä oon tyytyväinen siihen. Complete the... Okei, toi peli ehkä jossain vaiheessa reagoi, että hei, kyllä sä oot jo pelannut sinne asti. Dead Beami. Se oli ihan ok. Dead Balli, se oli rasittava. Ekalla kerralla se oli tyylikäs, tokalla kerralla mä en saanut sitä erikoisuutta, mikä oli. Kortit. Toi on uusi kortti. On siinä tähti tuolla yläkulmassa, okei. Okay. I am Son Goku, the Super Saiyan. Unleash miraculous 1000 times power to put an end to Frieza. Enempää kortteja mulle ei oo. Okei, hyvä. Videot. No, näet on paljon. Skip. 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 Se on hyvä, että mä pääsen näitä kattoo sitten kans myöhemmin uusiksi. Skip. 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 Ei oo enempää hyvä. Ja background music. Fight to the dead. Tää oli ihan itse siisti biisi. Hyvä. Mut joo. Tässä jaksossa sitten nähtävästi tutustutaan seuraavaan intermissioniin. No mulla on nähtävästi vieläkin heidiltä te noin tunnus. Katsotaan sitten characters, ehkä pystyn... Mulla on paljonkin täällä on. Juu, te ootte kyllä. Todella heikko levelisiä.
Eikä, miten mä partin? Mä pystyn pelata jollain näistä kolmesta. Okei. Okay. Ja sitten supporttiin mä pystyn laittaa... No joo, mä olisin kyllä tyhmä, jos mä laitan Yamcha ja Tienshin, niin kyllä. Tarkoittaa, että... Kelle mä pystyn aloittamaan? Mulla on substoreita todennäköisesti. Gohan, okei. Okay. No pelaa sitten Gohanilla, koska noi substoreit pitää pelaa Gohanilla. Alright, katsotaan sitten. Treenaillaan sitten. Onko sulla mitään uutta nytte? On. Supermasenko leveli 2. Hyvä. Destructive Blow. Killer Co-op. Plus 5% to support charge fill rate. Effective when used by a support... Okei. Okay. Eikö kohan niin pitäisi olla supportive, että tosta on hyödyllinen. Tosta on hyötyä. Okei. Okay. Russian Strike. Levelillä 3. Mun pitäisi kyllä treenata enemmän. The main menee. Eli tässä tapauksessa Tienshin Hand. Mitä sulla löytyy täällä? Solar Flare, kiitän. Supreme Power. Merciless. Destructive Blow. Heavy Blow. Mä oon tyytyvä, että tekin tuutte mukaan tässä. Try Beam, Don't Ray ja Solar Flare. Okei, nyt on kaikki mukana, hyvä. Ja... Mä en kyllä Dodon Rayta sulle haluu. Heavy Ball on hyvä. Good. Yamucham. Spirit Ball Attack. Ja Taunt. Provokes the opponent, if successful, enemy will focus... Well... Toi on itseasiassa hyvä. Toi on itseasiassa hyvä. Supreme Power. Merciless. Destructive Blow. Ja Heavy Blow, okei. Okay. No joo. Solo Destructive Blow. Chiaotzu. Sua telekinesis. An attack. Okei. Okay. Ja ennen kuin mä aloitan mitään substoria. Sun te kaksi vaihtoehtoa on hyvä. Täällä on kaikilla noissa samat. Okei, okay, ja Kuririn, onko sulla mitään uutta? Destructive Blow. Heavy Blow. Joo, hyvä. Nää, olkoon noin. Piccolom. Super Explosion Wave. Ja mä saan sulle Super Special Beam Cannonin. Okei, toi on hyvä. Destructive Blow. Toi on hyvä, että saat senkin kans. Hyvä. No siellä se toiseksi loppuukin. Aa, mulla on jotain kavereita nähtävästi. Hyhyyre. Ja Destructive Blow tohon. Good. Vegeta. Vegeta on punainen paita. Tietenkin, kun siellä on tässä vaiheessa punainen paita. Hyvä. Sä saat Super Gallicanin, sä saat
Okei. Ja sit sulla avautuu tuolla Killer Co-opi. Toi on hyvä tietää. Koska sä voit... Ups, vois pitää painaa tota painiketta. Koska sulle mä annan Killer Co-opin, koska sä tuut todennäköisesti hengailemaan. Ja Gohani. No sulla ei mitään uutta valitettavasti täällä, ei. Ainakaan vielä. Alright. Sit lähetään. Nyt mulla on siis. I'm eternally grateful that Xiaozu and I were able to brought me back. Yamucha. I trained bunch under the King Kai as well, but still. Ei mitään, mä pidän huolet, että te kaksi ootte... Hyvä. Ja katsotaas nyt, mikä täällä on mulla tilanne. En lähde päätarinaa jatkaa eteenpäin. Time to back some bad guys. Mä seikkailen tätä ehkä... Mun pitäis mennä ehkä merelle. Man, all this searching for food make me hungry. Okei. Hyvä. Se pystyy tän näinkin helposti nyt. Mun pitää mennä Muterushin kaa, Kamesenin kaa juttelemaan. Good. Sitten mä aktivoin noita tehtäviä. Kun se täällä on varmaan... No tuolla on reissi, mut joo, lähdetään nyt ekana. Merelle. Wilderness enemies. Ah, et jos mä näen Dragon Ballit, mistä niitä löytyy. Aska kerrallaan, mä haluun mieluummin... Hoitaa nyt eikä ton pois salta. Millä ne saa... 44! Hyy. Joo ei, 44 on vähän liian kova. Hello, Kuririn. I would not be here... I would not be where I am now if it weren't for Goku. No, siis on ihan totta. Yamcha! I trained a bunch under King Kai as well, but I'm still no bad guy. Niin, sä saat sanot ihan samaa. Konnichiwa. I want to go on a vacation. Saat mennä kohta poli vacationille. Mikä uusi valikko mulle? Gohan, Vegeta, okei. Okay. Eikö pysty hyppää suoraan noihin, sit vaan... Okei. Okay. Tää on itse asiassa hyvä, että pystyisi tehdä näin. 35, 132. Mä väitän, että mä pystyisin ton pelastamaan. Noin Vegeta nappaa radista, noin niin järkyttävää. Aha. Mut mä hoidan sen myöhemmin. Alright, sinä, kerro mulle. Jukala. Muutama palkinto tullut treenaamisen kautta. Nyt tulee lisää palkintoja. Matana. Non jo. Okei. Okay. Eikä mikä tilanne mulla nyt noiden palkintojen suhteen? Story. Koska näin kronologisesti. Defeat an enemy with support skill. Yksi jäljellä, okei. Okay. Obtain red orb. Näin ei ole kyllä kovinkaan pitkällä. Collect recipes. Find vertical leak bonuses. Kaksi puuttuu. Obtain. Tos menee pitkään. Tunnin päästä. Hurray. Increase focus levels 2. Okei. Okay. Talk with bunch of people. No toinen tulee helposti. Jossain vaiheessa saan ehkä rakennettua jotain.
Obtain, toi on kohta. Obtain Dragon Ball, se on helppo. Increase community overall, toi pitäisi olla helppo. Joo. Joo. Sieltä tuli muutama palkinto ja noinpä community boardin palkinnot, mä katson pikkasen jakson loppuun päin enemmän. No, en mä nyt noita halua kattoo. Nota, chikaraga denai ya. Kobara ga suite kita ze. No hyvä, että tätä nälkäsi. Mä haluun nyt eka... No ei mua nyt toi Villainous-tiimit kiinnosta. Nää mua kiinnostaa, mä haluun kattoo miten näiden kanssa menee. No tietenkin te ette yhtä damagea, koska... Hyvä, Yangchun pöydällä 11. Eikä tässä menee nyt hetken aikaa, kun saan noita treenattua niin, että niillä on pikkusen enemmän levelejä. Maailma on liian lähellä asutusta. Se on niin huono. Kyllä. Tästä mä en pysty räjättämään mitään. Mutta tässä vaiheessa mä pystyn myös vähän puhumaan niinku Namek-sagan niinku kokonaisuudestaan. Koska mä kiinnitin huomio liian lopussa. Että Namek-saga tuntui nopealta ja hyvältä myös senkin takia, koska se oli kaikki yhdellä kartalla. Ja koska se oli kaikki yhdellä kartalla, ei ollut niin paljon latausikkunoita, ei ollut niin paljon hyppelyä ja seikkailuja, että pystyi keskittymään niinku, no, siihen vähäiseen tutkiskeluun, mitä Namekilla oli. Mä aina niinku, se teki tuntui paljon paremmalta kuin Saiyan Saga. Vastaavasti... mä nyt tarvii noita... Villainous-tiimejä. Niitä vastaan mulla pitäisi olla ehkä enemmän. Hyvä, kumpi ikinä. Hyvä. Ja Tenshi on oleva 12. Hyvä. Sä oot hyvä. Hyvä. Nyt Yamcha on levelillä 12. Okei, tästä tulee muutama hyvä treeni. Okei. Hyvä. Voisi vielä no joo. Varmaan yhden substoryn mä vedän tästä jakson loppuun. No 4-6 on kyllä ihan järkyttävän kovin. Okei, toi ei toimi.
Mä tykkään, että te saatte suhteellisen nopeasti leveleit. Mut toisaalta te olette niin... Niin vahva... Niin heikko leveli siinä nyt tällä hetkellä. Nyt ette saanu levelee kumpikaan teistä. Sad. Ehkä seuraavasta taistelusta jompi kumpi saa. Ja sit mä lähden kattoo sivutehtävää itelleni. Hei! Mielenkiintoista. Alright, sit mennään saarelle. Sinne. Ei, mennäänkö sinne saarelle? Koska mitä substorea mulla on? Now Yamcha's back from the dead. He's out of enjoying dates with women, but Boar is worried. Find out. Cannot be in your party, okay. Vegeta cannot be in your party. No, mennään sitten tätä. Mä nähtävästi tota... Se, missä ei Yamcha voi olla partissa mukana, niin mä teen sit sen... No niin, vihdoin viimein toi onnistu. Melkein onnistu. Mä hävitin sen säteen. Tuolla, hyvä. Ehkä vedet, katsotaan sitten Oolongin. Mikä sivutarina sulla on mulle? Täällä ei mitään mulle, okei. Okay. Alright, Oolong. It seems that Oolong wants to talk. It's a good chance to have chat with one of Goku's old friends. Vegeta cannot be in the in your party. Okay, the mystery of missing tail. Pieni hetki nähtävästi. Hyvä.
Mä toivon mukaan tuohon leikkaus tulee ihan ok. Käppis vaan kysy pientä apua. Mä oon tyytyväinen, mä oon tyytyväinen, että pystyn auttamaan, mutta joo, mä unohdin laittaa merkin, että mä... Nauttele. Eikä periaatteessa nyt mennään. Kamins lukauttiin. Olis ehkä pitänyt odottaa siihen asti tuon paussin kanssa. Itselläni kikkaharjoittelu, miten editoida paremmin. No joo, mennään sitten maailmankartalle. Ups. Eli tässä tapauksessa pitää mennä Kamis lukauttiin. Joo. Mennään sen suoraan. A true indicator of peaceful world. Okei, tää on edelleenkin hyvä biisi, mä tikkaan. Täällä ei muuten nyt... Miksi Bulma on täällä? Bulma, sä oot liian aikaisin täällä. I had no idea a place like this existed on Earth. I can believe no one ever found this place before. Well, if we are talking about guardian of the planet, I guess he wouldn't let his place to be found so easily, huh? Mm. Yeah, this is really nice place. I kind of want to poke around and see more of it. So, ne. I should bring some of my equipment here. Oh, hey, you can have this. I don't need it. Relax. I'll try my best not to anger the guardian. Sä tuli aikaisin täällä, koska muistaakseni tänne lentäminenpä onnistuu vasta, kun sua ei ole enää olemassa. Sorry. Arigato. Sä sanot sitä samaa. Sä sanot sitä samaa. Ja Popo on vaan hävinnyt. Missä on Popo? Ennen kuin mä juttelen. Ennen kuin mä juttelen... siinä oli Rainbow. Okei, good. Koska niitä mä tullut tarvitsee pikkasen enemmän nyt taas. Tuhosiks mä jotain tää tietämättäni? No okei, jutellaan nyt sitten. Alright, Kami. Nanjo? Hai. Ja. Oi. わかった。 ベジータさん知ってるかな? Okei, siinä sitten Popo onkin. Vegeta appears to be in Gizzard Wasteland, okei. Vegeta would most likely be your best source for Saiyan-related knowledge. Okei, käydään sitten kuitenkin alakerran kautta. Yes. Hyvä, tekin olette täällä sanomassa täsmälleen samaa. Arigato. Täsmälleen samaa. Welcome, make yourself at home. No, se koti loppui siihen. Itse asiassa mä menen minulle kartan kautta. Elikkä sanot, että... Gizzard täällä. Sinne siis. Damn that carrot. Hyvä, että mä löysin sut näinkin nopeasti, että mun tarvitsi sen enempää.
Koska mulla on... sit kun mä etin Dragon Balleja, siinä vaiheessa mä... No okei, sä et tullut se, minkä mä halusin hajottaa. No kelpaa. Kelpaa. No Vegeta. Mä oon tyytyvä, että sulla on toi Batman-asu nytte. Seuraavassa jaksossa tuut olemaan mukana, koska me tehdään puar-tehtävä, niin mä otan suut. Te kaks ootte muuten hyvä. Ei mut! Nää kaikki substorit pitää tehdä Gohanilla. Joo, nää kaikki pitää tehdä Gohanilla. Oo, täällä on vielä lisää! Interesting. Mut okei. Ennen kuin... Noniin, hyvä. Nyt te kolmikko ootte. Beautiful trio. Joo. Tämä jotenkin osasi arvota, että tämä menee just Vegetakaan näin. Mä oon onnellinen, että Gohan on kovempi levelisempi. Yksi huu, mikä hyppy. Gohan spoke at length with Oolong about all that happened and his thoughts on Saiyan tales. あの女。はあ。
はい。 It seems like Poland wants to talk. Ja tässä tuu vähän niinku, mä en usko tohon teoriaan, että jos on jo vahvempi Grey Ape, niin ei se häntä kasva. Koska periaatteessa Grey Ape Ozari on aina kymmenkertainen, mitä ikinä Seijan aine on. Tässä mä tuu antaa jopa kredittiä GT:lle, koska GT teki jännästi sen ajatuksen. Niinku boostas sen next. Fakta nyt on se, että seinaisilla ei oo häntää sen takia, koska Toriyama kyllästyi piirtää niitä, mut vähän samasta syystä, minkä takia Toriyama Super Saiyan Blondi. Toriyama on todella hyvä sen suhteen, miten suoraviivastaa tarinallisesti oikein tiettyjä prosesseja. Mut niinku, mä ite uskon just siihen, että koska Kokulokin kanssa kasvoi yllättäen pitkän ajan jälkeen, että se varmaan on, että en tiedä. Mutta joo, mun mielestä niinku manga sen sanoi, että toi Kami Jumala poisti sen häntä Kokulta kokonaan. Mä sen takia mä oon vähän yllätynyt, että miksi tää peli päätti mennä tohon suuntaan. Mut okei, katsotaan. Celebrity Fan Photo, D-Metal ja Expoa. Good, ja tarttaako sitä, että te saatte, mä sain Oolongin viroille. Ja te ette saanut levelle, että te saitte muutenkin ihan järkyttävän hyvän määrän levelle. Kuinka hidoimmini ottanut kanaa? I don't consider how much time has passed since then. I guess I can actually laugh about being chased around a giant ape. No joo, se giant ape oli vaan 2 kertaa, jos me mietitään. Hyvä. Loppujakso on siis community boardi. Community boardi. Koska mä sain Oolongin. Super Saiyan Goku. Toi on nätti. Mut okei, Piccolo. Hyvä. Joo, mä arvasin kanssa, että pulma nousee tossa aika nopeasti. Sä tarvit Adventure and ota sitten toi. Hyvä. Hyvä. Siinä ei mennyt kauan. Hyvä. Hyvä, Yamchakin on sitten. Nää hopeet vaan kasvaa täällä. Hyvä. Noin, tulee muutama hops. Ei. Piccolon. Hyvä. Hyvä. No ja sekin on nyt hopea, good. Hyvä, toi on vähän niinku 1:1 vaihto. Hyvä, Gohankin on kans kovempi. Good. Why not? Hyvä. Ja sit community board itsessään näyttää. Tää on vahvaa hopeeta. Nambu henshin yo chenji komi no henshin o misete yaru ze. 先生のパンツ盗んで追い出されたくせに。 Hyvä, ja
periaatteessa sut voi ottaa pois. Alright. Eikä tää nyt tää... Zeta on ok. Tää on outo kuvio. Mut se johtuu enemmän siitä, että kun mä en saa noita liidereitä pois vielä. Mulla on semmonen kutina, että se avautuu se ominaisuus jossain välissä. Ja sä et antanut mulle mitään. Ha, mä sain revointia tosta. Hyvä. Se meni hyvin se, minkä mä avasin tuot. Mä en tiedä, minkä mä avasin. Aa! Support skill. Hyvä, mä oon tappanut jonkun näyttävästi super skillä. Alright. Eikä tähän on hyvä sitten lopetella. Tähän on hyvä lopettaa. Ensi jaksossa. Mä joudun vaihtaa partia, koska mä joudun... Mä teen jommankumman näistä. Mä teen todennäköisesti tän puorin. Missä sä puor oot? Vestaria. Mä varppaan Vestarialle, niin mun ei tarvii sitten ensi jaksossa odotella, kun pääsee sinne. Hyvä. Bulma-san no uchi wa doko kana? Missäköhän olis Bulman koti? Se selvii mulle ensi jaksossa. Siihen asti siis. Cha-cha. Heshalah.